Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan kesän 2023 Bridge Disc Pro Tourin kolmannen osakilpailun finaalikierrosta. Minä olen Hiltusen Arttu ja minulla on mukana täällä selostamassa Rauli Rändi Savela. Tuttuun tapaan ja nyt lähdetään porukalla jahtaamaan Kasperia, joka on ollut aivan liekeissä. Kasperi pisti kyllä melkoisen näytöksen tuossa kakkoskierroksella oikeastaan parin ensimmäisen väylän jälkeen. Kyllä, ei siinä ollut muilla mitään sanottavaa. Joo, Kasperi taisi, jos en kamalan väärin muista, niin yhden putin missata. Joo. Siinä kierroksella, niin oli sinne 17, mutta no ehkä kaksi. Ehkä, no joka tapauksessa huikeata pelaamista. Ringistä ei pistetty yhtään. Huikeata pelaamista. Aivan älytöntä. Ja nyt sitten Kasperi saa tähän seurakseen Ikosen Juhon, Ville Ahokkaan ja Joa Saaren. Joo, mielenkiinnolla nähdään. Kyllähän tässä nyt tekisi mieli sanoa, että ne kisa on taputeltu voittajan puolesta, mutta hei. Tämä on frisbeegolfia ja ennen kaikkea vielä suomalaista frisbeegolfia, niin tässähän voi tapahtua vaikka mitä. Kyllä. Ja pitää muistaa, että pelataan kuitenkin tosiaan Pro Tour-pisteistä, eli tässä ei ole ainoastaan se, että kuinka tässä kisassa tulee fyrkkaa noista voitoista, vaan sitä, että kuka kauden päätteeksi sitten nostaa sitä Pro Tour-pokaalia. Joo, ja täällähän on meillä ne Ahokkaan Ville on itse asiassa aika hyvissä asetelmissa, koska tuossa ne suurin osa noista pelaajista ei ole paikalla. Joten kyllä. Sieltä pompahetaan hyvällä sijoituksella aika korkealla. Ja erittäin hyvälle sijoitukselle sitten myöhemmin tuohon kauden finaaleihin. Ykkösväylä. Tuttua huttua. Tuttua huttua. Kaksi hyvää heittoa tarvitaan. Tämä on puolitoista hyvää heittoa. Sanotaan, että tämä tarvii semmoisen kaksi rutiiniheittoa. Joo. Just semmoinen, että menet tuohon ja heität sen, olet kentällä, niin heität sen drivis. Se on siinä. Kaksi heittoa edustaa Deep in the Forestia. Kasperi Pakarinen. Pakarinen osoitti tosiaan edellisellä kierroksella ja toki ensimmäiselläkin kierroksella, että on ansainnut paikkansa täällä puijolla ainakin tähän kärki eliittiin suorastaan, mutta katsotaan, pystyykö kolmea kierrosta putkeen pelaamaan näin huikeita frisbeegolfia. Eilen tämä avaus epäonnistui. Katastrofi oli oikein Kasperille, kun auttiin, joo, mutta nyt ei ollut semmoista lähelläkään. Toisena heittovuoro on tuloksella miinus 15 heittoa, edustaa Jorosten urheilijoita Juho Ikonen. Sitten Savon miehiä lisää, Ikosen Juho. Ja katsoin tuossa, että Juho oli voittanut viime vuonna Puijo Openin, joten On tuttu rata ja näköjään löytyy rukkastakin kaverilla, että hyvin lähtee. Ihan hyvän näköinen heitto lähti sieltä oikein mukavasti sinne sviittiin. Ja kolmantena heittovuoroon samoin tuloksella miinus 15 edustaa Lords of the Disc Golfia Ville Ahokas. 2011 se oli itse asiassa lisenssikisat ja 2009 aloitin, että aika kauan. Mä katsoin, että tää on sun saadas 20. kisa, tiesitkö sitä? Juu, itse asiassa tiesi. No niin, nice, ja 7 voittoa ja. Juu. Eli paljon oot kisannut. Niin joo. Jep. Viimeisimmästä on vähän aikaa, 2019. Miten sä ajattelit, että tää rata pelaa sun vahvuuksilla? No itse asiassa aika hyvin. Mä oon kerran aiemminkin ollut täällä 4. Pro Tourilla just. Täällä niinku ei välttämättä tarvitse 200 heittää koko ajan, eikä tarvitse mitään 130 forehysseä painaa. Et sit oikeastaan sen ulkopuolella löytyykin sit aika lailla se oma peli. Et täällä on vähän käppiä osumista, paljon tikkujen sisällä pysymistä. Täytyy tietää, milloin runaa putteja, milloin seiftaa. Tosi liukkaita kriinejä ja auttia lähelle. Pokit ja opet kun jää minimiin, niin siinä on hyvän keeton salaisuus. 7 heittoa kärkeen vielä. Lähdetkö hyökkäämään vai lähdetkö nyt hakemaan positio? No, mun pelikirjoitan radalla on oikeastaan aika hyökkäämistä. En hirveän monta väylää seiftaa, paitsi sitten ehkä avauksen jälkeen, jos tarvii. Lähden sitten omaa peliä pelaamaan. Ja en mä nyt niin sitä kärjähätyttelyä siinä vielä ehkä ensisijaisena pelaa järkevää peliä, välttää virheet. Sitten loppukierrokset katsoo vähän, että mitäs muut on pelannut ja kuin aggressiivinen täytyy olla tuolla. Mut kyllä taatusti nähdään kyllä pitkiä puttiruneja tälle tänään. Aika vaatimaton kaveri kuitenkin, että löytyy, saan 20 foreen hysse ja 190 metriä distanseja. Että niin, tarvittaessa. Niin, että ne, mutta 200 ei. Aivan. No se näyttää aika mallikkaalta heitolta. Pikkusen kääntää nätisti yli ja palauttaa siihen keskelle väylään.
Mallia kullekin. Ja ryhmän 4-7 tuloksessa miinus 13 edustaa puskaputtajia Joa Saari. No niin, onhan tämä tuntunutkin omituiselta, että meillä on ollut videosarja tästä Pro Tourilta. Meillä on yhtään keskisuomalaista pelaajaa vielä ollut. Mutta niin, löytyy. Joa tuli nyt sitten auttamaan. Ja varmasti monelle pelaajalle tai frisbeegolfin seuraajalle mielenkiintoinen tämä Joa on päki siinä mielessä, kun hän on kastapastin pelaaja. Että niitä ei Suomessa kovin monta ole. Ei monta ole, joo. Ja se on tuokin on harvina. Kyllä on pitkä aika, kun on kuullut sanan puskaputtaaja. Kyllä. Erityisesti näissä meidän videoilla ehkä ensimmäistä kertaa. No, kyllähän tuo Väinö Mäkelä tietysti vanhana puskaputtajana oli. Niin, vanhana puskaputtaja. Mutta se, en tiedä, oliko koskaan on, meidän on, video. On, onko? On. No, sovitaan. Hei, se oli hyvin suoritettu. Joo, kaksi rutiini heittää. Kaksi rutiini heittää ollaan siellä ringin sisällä. Musta on viehättävää, että Kasper ja Juho on selkeästikin ottaneet tuosta Tiger Woodsin pelikirjassa tämä, että Final Day Red. Joo. Että laittaa finaalipäivän punaiset painet päälle. Näyttäisi toimivan. Aika paljon, aika vaikea on tuosta enää parempaa kakkosheittoa laittaa tälle välille. Siihen. No on siinä muutama kymmen senttiä. Mutta niin kuin sanoin, aika vaikea. Joo. Tämä on vähän sivus. Tämä on pahasti sivus. Pitää tulla alas. Ei tuu. Olemme Hazard. Hazard. Joka tarkoittaa siis sitä, että jatketaan tuosta samasta kohdasta, mutta rangaistuksen kerran. Kyllä. Joo. Muut laittelee kakkosheitot tuohon aivan äärelleen. Ei tämä tietysti kaukana korista on, mutta se on just siellä, mistä paaria putat. Just näin. Ihan selkeä virhe Ville tuossa kakkosheitossa. Vähän jopa yllättävää, joo, sanoisin. Mites tuo kolmas päivä? Taisi olla vähän tyynemmät kelit. Joo, ylivoimaisesti paras keli, että niin. Joo. Tuulet oli vähän vähemmän ja aika mukavan lämminkin oli, että aurinko paistui. No sehän on mukavaa. Se on oikein mukavaa kuulla. Äänestä päätellen jonkun verran savolaisia saapunut paikallekin katsomaan finaalikierroksen toimintaa. Mahdollisesti jopa karjalaisia ja mistä muultakin heimoista niitä on saapunut. Väylä 2. Hyvin spesifi temppuheitto. Se on hauskasti. Tämä on temppuväylä. Joo. On sekin. Kyllä näitä niin saa sitä käyttää mielikuvitusta näissä radan suunnitteluissa. Meillä on niin kuin 5 tämmöistä kuin 5 kolmosväylä. Niin. Ja nyt tämä pitäisi olla todella laulikas. Jep. Kasperi heitti edellisellä kerroksella samanlaisen, mutta se meni vielä vähän lähemmäksi koria. Ei, kun se heitti. Ei, autti. Eikö niin olikin? Kyllä. Minä muistan. Joku muu heitti. Niin olikin. Kasperi heitti auttiin tässä ja heitti ykköselläkin auttiin. Joo. Näin tämä on lyhyt. Joo. Palkinnoksi siitä saa Juho itselleen yhden OP-merkinnän. Ympyrän tuloskortteja. Joo, aika matala heitto. On. Mut hei, se on ihan ok. Pitkälle putille. Saitaa olla siinä ringin reunoilla. Ville onnistui viimeksi tässä kanssa hyvin. Joo, tässä on aika lailla se korkeus on se juttu tällä väylällä. Ja sitten vaan laittaa vakaakin reiluun kulmaan. No se on. Noin. Siitä heti edellisen väylän mokat pois. Kiekko rollailee tuohon kirjaimellisesti korin juureen. No, mukavasti istahti siihen. Nyt ei tarvitse putat. Ei tarvitse. Juholla haastava paikka. Tässä vahva pökäleen tuoksu on. Ja kyllä, kyllä minun aistit oli oikeassa. Tänne asti löyhkää.
Joo, ollaan pitkä putti. Ja hienosti laitto. Erittäin hieno putti ole. Joo, on tullut pelaamaan. Joo. Kyllä tota, ne, se on semmoinen statement, kun tuohon alkuun laittaa tollaisen pidemmän putin. No siitä jää heti. Aika kiva tollainen spin puttimainen. Vähän tuommoinen puolikas, että me tullaan alhaalta, ja, mutta kuitenkin aika paljon annetaan sitten jengaa. Hieno putti. Loistavasti pelattu. Ja kun Kasperilla ja Villellä on tässä ihan vaan muodollisuudet birdie, niin näyttäisi siltä, että 3 birdie ja 1 bogi tälle väylle. Joka oli jälleen pelannut siltä vaikeammasta päästä. Tuntuu niin älyttömältä minusta, mutta no. No ei, OP:t on tuossa lähellä. OP:t on. Siihenhän se varmaan tämän väylän vaikeus perustuu. Aika moni pelaaja on kahta alle sinne saanut työnnettyä ensimmäisten 2 väylän jälkeen. Joo, se oli. Minusta tämä alun 3 väylää pelasi verrattain helppona. Joo. Mutta toki kun on auttitikkuja, niin aina niitä pikkusia virheitä sattuu, jos kellekin. Ja pikkuset virheet kostautuu sitten niinku heittoina sitten, jos sinne auttiin onnistuu. Kyllä. Mutta simppeleitä heittoja joka tapauksessa, että jos on niinku on hyvä pelipäivä, niin kyllä ne kaikki saadaan aika lähelle sitä koria. Tämä näyttää vähän leveältä. Matala sanoisin oli ehkä oikea valinta. Niin kun, että ne tuohon 0,5 metriä korkeampi olisi varmaan kuule ollut ihan korin juurissa. Aivan. Täs, joo. Selvästi korkeampi. Ai kun lähtee nyt tuo mikki hyvässä kohdassa, on, kuuluu tuo kieko suhina mukavasti. Kyllä. Onko suihkari lähtisi tästä? No just. Oh, mahtava heitto. Hyvä. Ja sitten Juho. Tääkin näyttää oikein mainilta. Ei tässä ole kyllä niinku mitään vikkoa. Se on just se. Olisi ollut vanhan korin mahdollisesti holari. Kyllä. Kasperille pikkusen pitempi putti. Mutta Kasperi laittoi näitä kyllä edellisellä kierroksella mahtavalla prosentilla. Joo, ei siis huikea puttaaja oli tämä nuori mies. Ja sieltä vaan. Ja huikea puttaaja edelleen. Joo, vaikea on tuommoista kaveria voittaa, jos 7 heiton kädeltä lähtee ja puttaa kaikki sisään. Niin. Joo. Hei. Ville on myöskin hyvä puttaja. Kyllä. Näetkö mä ihan kuule tähtikehys heti tähän kolmosväylälle? No kyllä prosentit on sen puolella. Ja Juho lähimpänä. Siellä jonkun verran on tosiaan yleisöäkin saapunut paikalle. Mukava nähdä, että frisbee golf kiinnostaa. Joo. Kyllä siellä muistettiin mainita, että ne, kun Nikke oli paikalla, niin kuulemma oli viimeisellä kierroksella melkein 1000 ukkoa kahtamassa. Aihän. What? What is going on? Holy cow, eagle! Niklas! What just happened? Heidi. On a harp. It's looking really good. Going in? Oh, whoa, my gosh! Whoa. Within even 30 meters. He's giving it a chance. He did it! What a highlight putt! Another little showmanship. So cool. Thank you for that. Myötätuuli. Tää on Kippis, joka frisbeegolfaajan paratiisi, joka sijaitsee Heinolassa. Ja hei, tää on yksi maailman suurimmista frisbeegolfkeskuksista. Tervetuloa Kippikselle. Heinolassa on kaikkea muutakin mukavaa. Tullaan nauttimaan.
No ja kiitos meidän yhteistyökumppaneille. Väylä 4. Hankala. Vaativa. Kaikki nämä sanat kuvailee tätä väylää ihan hyvin. Liki mahdoton. No pördiprosenteilla, kun katsotaan, niin liki mahdoton. Että niin. Mutta sen verran pitää sanoa tuosta nopeasti tilastoja suuremmin spoilaamatta, että tänne on tullut finaalikierroksilla saman verran birdia kuin kahdella edellisellä kierroksilla yhteensä. No niin, sitä on opittu heittämään tämä väylä vähän paremmin. Ja niin kuin sanoit, niin olosuhteet on vähän mukavaa. No se on totta myös. Ja tässä voisi olla yksi semmoinen kuin. No, Nyt osuttiin. Nyt osuttiin. Tuo on kyllä tosi hieno heitto. Erittäin hieno heitto. Se on haastava linja siis, että kontrolloi se kiekko just oikein. Minä sanoisin, että ne, tällä väylällä, jos missä, niin paikallisilla on tosi kovaa etuja tässä herrajasta. Toinen samanlainen. No niin. Pitkiä putteja on silti on tuossa. Joo, ei, ja vaativaa, koska tuo kukkulan päällä, että jos siihen pikkusinkaan huonosti osuu, niin se voi helposti ruveta punaista piirtämään korttiin sitten. Just näin. Myös Ville näyttäisi, tämä on vähän, no joo, on tämä ihan ok. Ihan ok, on pitkä putti siinäkin, mutta meillä on nyt finaalikierros toki, niin suopa nähdä, ketkä tätä lähtee hakemaan. No. Kyllä noita varmaan. No, me kohta nähdään, ei tuosta vielä tiedä, kuinka lähellä ne on, tai kaukana. Niin, tuo näytti siltä, että se menee sen takametsään, mutta se kääntikin lopulta aivan loistavasti. Meillä on nyt kolme lähes tulkoon täydellistä avausta. Tuleeko? Sekin siellä. Kaikki on. Toki jos tähän joskus putata, niin tämä viimeinen kierros olisi aika hyvä valinta. Joo, kyllä. Mutta niin kuin sanottuna tässä kakkosringistä, Juho laittaa joo. Juho laittaa korin alle. Joolla näyttää olevan samanlaiset metkut mielessä. Tai metkuttomuudet. Siinä oli muuten, niin, jos on ihan väärin, niin Ville oli kyllä aika lähellä. Joo. Kasperi. Kasperikin on ihan pelipaikalla. Toki, miksipä ei. Miksipä ei. Tosta noin. Ottaen huomioon, kuinka hyvin Kasperi pelasi edellisellä kierroksella niin kuin tästä eteenpäin. Niin. Niin meillähän on nyt täydet mahdollisuudet nähdä jopa 18 alle kierros. No joo. Toki ollaan vielä aika varhaisessa vaiheessa sen suhteen, mutta. Voi käytä palaamista. On. Joo. Villellä erittäin hyvä pöydäputtipaikka sinne. Ja varmasti laittaa sisään. Kaksi birdia, kaksi paaria on varmasti rohkeinen väittää, että paras tulos, mitä tässä yksikään heittoessa on. Se voi olla mahdollista. Ja siinä niin ihan hyvin olisi voinut Juho ja Joakin vielä vetää sitä birdit, jos olisi pikkusen rohkeutta. Niin. Ja tietysti tarpeeseen olisi tullut kyllä. Myöskin Samuel Hänninen on pystynyt painamaan 4-4. No niin. Ja se on kyllä hurja aloitus kaikilla mittareilla. Mutta sitten heti perään vielä vitosväylä, joka on finaalikierroksella pelannut toiseksi vaikeampana. No niin kuin pitikin. Joo, nämä 4-5 on ne erityisen haastava tässä etuysillä. Juuri näin. Muutenhan tämä on aika tuommoista perusheittoja. Tämä on niin tuo väylä menee tuolla paljon tuolla vasemmalla, mutta niin sitä ei pidä huomioida ollenkaan, koska korille pitää mennä aika tiukkaa linjaa tätä oikeata laitaa. Ja pikkusen aikaisen lähtee feidaamaan, mutta se on Kasperin putilla. Kasperin putilla, oikein hyvä heitto. Hei, tossa Kasperi taisi kolme kierrosta putkeen heittää aika hyvin tämän väylän, jos en muista väärin. Niin, en kattonut ekan kierroksen statseja, että miten oli. Tämä on kyllä. Nyt jarru. Huhhuh. Noin. Terve. Noin. Se oli hieno heitto. No oli. Siinä saatiin sopiva ilmakiekko. Just oikeassa kohdassa käänti yli ja feidin pehmeä laskeutuminen sinne. Aivan älyntä.
Älyttömän hyvä heitto. Kyllä. Tuo on niin kuin sanoisin, että täydellinen frisbee-golf-drive. On. Sitten, joo, lähtee hakemaan. 130 metrin kämmentä. Sitähän tässä oli puhetta. Niin. Se ei perille asti mennyt. Mutta hei, siitä baarin kyllä napukkii. Kyllä varmasti. Ja birdia voi ajaa. Toki, toki. Ja sitten kiva nähdä, miten tuo Juhon heittopituus. Ykkösväylää, jos muistelee, niin pitää se riittää kyllä keposeen. Toki isosti kääntävä kiekko, mutta lyhyeksi. Siitä vähän ilma loppu kesken. Joo. Ei teho, mutta ilma. Joo, ollaan joku tämmönen vajaa 30 metriä tässä putattavaa. Heiser putti. Se on fiksua peliä, koska silloin tietää, että se kiekko ei tule kauaksi päätymään tuossa. Joo. Ja pitkä on Juhollakin kyllä haku. No, sinne vierelle. Eipä kummempia. Niin, jos radan toiseksi vaikeammalta väältä pari ottaa, niin se nyt ei. Voiko Kasperi mennä jopa? 5-5. No kyllähän voi. Ja menee. Tää on kyllä aika kadehdittavaa peliä. No ei tossa niinku jää mitään kellekään sitten jossiteltavaa. Ei. Että voi vitsi, kun missasin sen yhden putin, että niin. Jos se ei olisi mennyt, niin olisin voittanut Kasperi. Ei. Ei. Niin. Kasperi otti jokaisen. Niin. Sen takia mä hävisin. Niin. Pitää muistaa, että Villehän on kanssa pelannut niin kuin niin. Yhtä OP-merkkiä lukuun ottamatta niin täydellisen kierroksen. Joo. Ei ole missannut yhtään puttia. Mutta tosiaan oli ykkösväylällä vaan 1.5 metriä liikaa vasemmalla kakkosheitolla. No niinpä. Nyt on näköjään Sampalakin loppunut kaasu. Ja Kasperi ottaa kyllä hurja. On nyt 8 heittoa kärjessä. 8 heittoa 8. Tosiaan Villeä edelleen. On sekin tietysti, että pelaat 5 alle ja sait sille 1 heiton. Niin. Niin tää on villinä ajatella, että pelaat 4 väylää 5 birdiä ja sä hävisit 1. Tääkin on hyvä. Tää on tosi hyvä. Joo. Joo. No huhhuh. Jos lämpökameralla katsois Kasperin pakarista, niin valkoista näyttäisi. Joo, kyllä. No niin, kuuma pelaaja. Korkealle lähti, vaihtui kuvakulma vähän liian nopeasti, ei nähnyt, että flippaako se. No flippashan se ja hei. Ei mitään. Siellä ollaan ihan miellyttävällä puttipaikalla. Asiallinen puttipaikka, joo. Sitten. Joo, lähtee luottamaan midariinsa. Kääntää vähän ylit. Joo, nousi sinne turvalliselle puolelle pitkälle putille. Ei varmaan odottanut, että olisi kääntänyt ylit tuo. Joo, ei varmaan. Juho laittaa korkeaa. Oliko tämä putteri? Toivottavasti olisi. Varmaan midari kyllä. Vähän varmaan tuonne kesken kaiken vasuriin. Joo, olla kakkosringin putti, joku 14 metriä. Mutta aika turvallinen puttipaikka. On. Se on enemmänkin tosta, että laittaako se. Aivan, laittaa se. Joo. Hieno putti, joo. Aika kevyttä surffailua tälleen meidän kärkkikortin. Juho laittu vaan alle. Tiedätkö, mitä Amerikassa nostaa? No. Niinkö, joo. Se on ne. Se on aika armotonta peliä tässä, kun miettii, että kun muut laittaa kaiken. Niin. Niin sitten kun omaan pelikirjaan kuuluu tässä, että tässä nyt pelataan korin alle, kun ei ole, ei ole helppo birdie-putti, niin siellä on vaan kärkikarkka. Niin, siis se on vähän tällä, että kun pelataan tuolla kärkikortilla, niin kyllä silloin pitää vaan painaa, jos haluaa pitää sijoituksensa, koska siellä tulee niin monta ukkoa takaa.
Kyllä, kyllä. Miettii, että nyt jos on 6 väylää pelannut ja miinus 1 ja aika paljon niin kuin helppoja väyliä takana, niin ei riitä. Hmm. Juuri näin. Väylä 7. Ja helpoista väylistä puheen ollen itselle lähes mahdoton, mutta muille tässä paljon pördejä tulee. Pelasi finaalikierroksella radan helpoimpana väylänä. Joo, juuri näin. Paitsi mulla. Ihan ellei jopa vaikein. Joo. On hyvä tyynessä kelissä heittää tämmöistä touchi-heittoa. Nyt kyllä lipees. Heti lähti käestä. Ja siihen loppui Kasperin putki ja valitettavasti taitaa loppua pokiin. Joo, parhaimmillaankin pokiin. Ville näki tämän näin ja saman tien verenmakuisuus hakemaan holaria siitä. Se haistettiin. Hyvä heitto. Joo, Kasperihan pääsi tosiaan tuollaisella ylivakaalla kiekolla että, niin kuin edelliselläkin kierroksella ja silloin onnistui erinomaisesti, mutta nyt ei. Tää on vähän kuule haastaa auttia liikaa. Mutta jarru löi. Hyvät jarrut oli se. Kyllä on melkoinen velcro-rinne tuolla. On joo. Tarrana onhan nurmea. Niin. Joo, minä tykkään tästä linjasta, kunhan tulis. Tulihan sieltä sitä kerrankin pari pomppua. Nyt oli Taranaha puolet sopivasti tässä. Oikein se oli koukkua molemmissa päissä. Joo. Kasperilla todella pitkä paariputti. Ja vaikea. Vaikea paikka putata. Tietenkin laiteosuma. Tuossakin laiteosumassa, niin jos minä osusin tuohon alarautaan, niin se on 100% varmuudella tulla oikealla autissa alarautaan. Juuri näin. Ja se olisi rollais vieläkin. Se olisi tuolla 12 väylän korilla pikkuhiljaa. No, mutta sieltäpä kuule. Villen alas 2. 2 heittoa otettiin kiinni. Kyllä. Myöskin Joola hyvä birdie, eiköhän tuo Juhokin nostele birdie. Katsotaan. Sanoisin, että vähän yllättävää, että Kasperi tällä väylällä epäonnistui. Joo, että se oli tommonen. Se voi olla, että siinä kuus on pelannut väylää niin hyvin, niin ehkä tullut, että voi vitsi menee niin hyvin. Toisaalta siis virheisiin on varaa kyllä. Joo, virheisiin on varaa Kasperilla, mutta tuo just, että ne, kun menee liian hyvin, niin tuleeko sinne sitten vähän semmoista adrenaliinia, että voi, että nyt menee niin hyvin, että mä pelaan 18 alle ja vähän liikaa sitten. Eikö se kuule meidän selostuksesta? Ehkä. Nyt olisi tämmöistä tarjolla. Sitä pitää olla melko viilipytty, kun tätä lajia harrastaa. Ja yllätyksekseni täytyy sanoa, että väylä 8 on pelannut finaalikierroksella toisiksi helpoimpana. Koska tämähän ei ole oikeasti ihan kamala helppo väylä. Ei tämä ihan kamala vaikeakaan, mutta tässä on helppo epäonnistua. Joo, siis putti greenille. Sehän se on, että se on tuolla nyppylän päällä. Mutta niin, kuten sanottua, ei ollut kovin kovat tuulet tässä viimeisenä päivänä. Joo, laittu täydellisen heiton siihen. Onpas pakkaa kiekko. No se tuli alas kuin kivi. Ja Kasperi sitten. Ei tai paljon huolestuttaa. Ei varmastikaan. Tuttu kotirata meiningille ja sinne vaan. Noin. Joo. Ringissä ollaan. Joo, eikä ihmeen kaupalla niin ei rollannut tosta pois. Niin. Mutta se on kun on niinku peli sujuu, niin sitten peli sujuu. Sitten on vähän tuuriakin mukana. Juuri näin. Millellä hirmu pitkä putti. Ohi menee, mutta jäi mukavasti siihen. Joo. Ja lippu ei kato liiku ollenkaan. Ja mikä siinä puttaillessa? Sittenhän se on helppoa ja hauskaa. Vai mitä? Niin. Edellisinä päivinä niin molemmat noista puteista olisi mennyt tuonne rinteen alas. Joo, totta. Siinä tuulessa mitä niissä oli. Kasperilla 9 metrin birdie putti. Mutta kuin hevosen selkä. Sinne vaan. Takaisin vaan.
meni aika ylämummoon tuo, mutta tota... Ei se haittaa. Sehän... Sitä varten se mummo siellä on. Mm. Joo. Myöskin Joolle erittäin hyvä birdie. Pitää tässä vähän niinku... Joakin tolleen hiipinyt tossa, että pelannut yhtä hyvän kierroksen kuin Ville ja Kasperi, mutta... On kyllä... Niin, hiipimällä juurikin. Joo. Että tossa Ville ja Kasperi on onnistunut niinku tuommoisella ilotulituksella saamaan aikaiseksi tuommoisen mielettömän. Joo, on siinä perässä tehnyt ihan kaiken sama, lähes kaiken samaa. Ja... Kyllä. Ja naulunut itsensä hyvin tuohon kolmas paikalle kyllä. Mut siellä Samppa Hänninen myöskin 6 alle pelannut ja on vaan yhden heiton perässä tuosta Johan pronssisijasta. Joo. Mut 10 heittoa kädestä. Niin, sepä. Väylä 9, par 3, 106 metriä, oikealle kääntävää alamäkeä. Tässä on kyllä, me ollaan nähty paljon kämmenheittoja tässä ja niin kuin todettuna, niin... Ei ole nähty myös, yhtään rystyheittoa. Niin, että rystylläkin tätä voisi pelata, mutta sitä ei ole vaan meidän kameralle osunut. En tiedä tuosta Juhosta, mutta en usko... Ai ai. Että muut 3 tässä ainakaan heittää rystyä. Siinä on onnekkaasti, ei kuitenkaan auttiin potkassut tuo kiekko, että ne, kun osuu näihin alkupään puihin, niin hyvin helposti löytyy sitten nuo punaiset ja valkoiset kepit sieltä. Kyllä. Kasperi jatkaa rutiinihommaa. Frisbee-golfi on tosi helppoa. Lajissa viehättää ennen kaikkea se helppous. Just näin. Ui! Aika niukasti siinä sisälinjasta, mutta sehän... Aika mukavasti sehän tuli. Huhhuh. Siinä oli pikkusen onneakin mukana, mutta... Joo. Siinä... Siinä se olisi ollut koppakuoriainen tuossa puussa, niin joo, se olisi tuo kiekko osunut siihen. Vahvasti näyttäisi siltä, että meillä on Kasper ja Ville 9 väylän jälkeen 7 alla. Oho. Oho. Eipä tullut tuota taka-auttia nähtyä vielä tällä viikonloppuna, mutta tota, tulipahan sekin todistettu. Joo, se on vähän kuin jos heittää sen liitämään sen kiekon siihen alamäkeen, ettei anna tarpeeksi ilmaa, niin siinä voi äkkiseltään noin käydä. Joolla on ikävä heittopaikka tuossa. Siellä on... Ja haastava lähestyminen ja näin pääsi käymään. Mentikö oikein porukalla kehuskelemaan tuon Joon kierrosta äsken? Ja mitäs se nyt sitten? Nyt on tulossa tuplapökälettä niin, että heiluu. Näin pääsi käymään. Joo. Juholle tuttu nosto sinne. Kasperi. No mut. Rutiinihommi. Sellainen etuisin. Kasperi on vältellyt näitä paareja tässä sille ihan kohtuullisen menestyksekkäästi. Myös Ville palannut aivan älyttömän hyvä. Joo. Joo. Harmillisesti pääsi näin käymään Joolle. Niin ja pokihan siitä. Niin aivan kyllä. Niin kuin se ensimmäinen heitto ei tosiaan ollut niin. Mutta siitä. Kasperi Pakarinen -7, Ville Ahokas -7. Myös Samuel Hänninen huikeata kierrosta pelaaja on kiilannut itsensä sijalle 3. Joo, siinä nyt Joo tuolla 9 väylällä kompuroi itsensä sieltä kolmospaikalta pois. Ja tota, Juho Ikonen valitettavasti vaan -1 tässä vaiheessa, mutta takaisin on vielä mahdollisuuksia kivuta tuota tuloskorttia tuonne lähemmäksi sitä podiumia. Kyllä. Mielenkiintoista nähdä, miten tässä tota viimeisen 9 väylän aikana... No kyllähän tätä seuraa, kun ihan niin kuin siis maailmanluokan golfia. No. Mahtavaa tekemistä. Kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Finaalikierros luonnollisesti löytyy myöskin tältä samalta kanavalta, joten sinnepä sitten loikataan yhdessä tasajalkaa.
Minä olin Hiltusen Arttu, minulla oli mukana teille selostamassa Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.